Yleensä kun maaliin tullaan tästä kilpailun jälkeen lähestyneen varmasti. Joku päästä kehittää. Uusi lähtö. Auto pois radalta, herran jumala! Jani Suihkonen! Niko Räsänen! Kyllä Jani Suihkonen tuo voittaa! Näin on! Hyvä Jani! Esa Lottanen. Ja kilpailun neljänneksi tulee täältä Jari Lepola. Lepola neljäs. Ja Bontin trikoossa Klaavu kilpailun kuudenneksi. Ja hän on Teemu Ylänen. Kilpailun voittanut Jani Suihkonen, siis Teemu Ylänen tiimikaveri tulee 7. maaliin. 8. näin ääntä. Kilpailun 2. Laulu Maa, Samuli. Ja Kimona. Ja Kati Koota naisten kärkimaaliin. Porin LPGP luistelee ja sitten tulee Sami Koivula numero 10.